Jukkahari, morjesta. Me ollaan tässä juuri muuttamassa. Mä oon kantanut viimeisen viikon aikana aika paljon tavaroita ja pakkailuja ja samaan aikaan treenannut vielä rinnallavetoja ja tempausta. Nyt on semmoinen kausi päällä. Ja niin kuin ehkä tiedät, mulla on pullistuma selässä ja kantaminen plus vetotreenit ja pullistuma ei ehkä yleensä toimi oikein yhdessä, mutta ne toimii kyllä, kun on nämä tuki- ja liikkuvuushommat tehnyt, niin homma toimii. Mutta nyt tällä videolla mä haluan nopeasti näyttää sulle vain kolmen liikkeen sarjan, millä mä aloitan aina aamuni. Eli esimerkiksi joka aamu, jos mulla on selkä jäykkä, niin erityisesti mä teen näitä, silloin ehkä vähän enemmän, mutta nyt kun mä teen paljon kantamista, niin tää on se, millä se pysyy kunnossa. Ja kolme liikettä, 5 toistoa per liike, 5-10, eli oikeasti vaan pari minuuttia menee aikaa, koska tärkeää on se, että näitä liikkeitä pitää tehdä usein. Eli ei tarvitse tehdä tunnin treenejä siellä niin kuin sun täällä, 2-3 kertaa viikossa. On parempi tehdä vähän sen joka päivä, ehkä 2 kertaa viikossa. Aamuin illoin tämmöinen 3 liikkeen setti, 3 minuuttia aikaa suurin piirtein, erittäin kovat tulokset. Mä näytän noi liikkeet nopeasti tästä. 3 liikettä. Ensimmäinen. Lähdetään spiraalilinjaan, eli yksi juttu, mikä pitää selän ja koko keskivartalon kunnossa, on meidän ristituet on kaikki kaikessa. Sen takia, jos ottaa vain yhden liikkeen, niin aina siinä pitää olla kierto. Ja ensimmäiseksi mennään spiraali, eli lonkka, vastakkainen serratus. Ja sitten tähän liittyy paljon muutakin, mutta käytännössä me mennään spiraalilinjan venytyksen starttiasentoon, eli niin kuin toispolvi seisonta, mutta pitkä, lantio alas. Mulla on oikea jalka takana, oikea käsi lattiaan, roikotan lonkkaa alhaalla. Vasen käsi niskaan ja sieltä avaus. Sisäänhengityksellä tänne ja sitten puhalluksella. Eli pitkä asento. Lantio roikkuu alas. Tuetaan tuohon käteen. Käsi niskaan ja sieltä avaus. Ja nyt se, miten tämä usein menee väärin tämä liike, niin kun lähdetään täältä nostamaan, niin toi lantio lähtee nousemaan. Eli vaikka rankaan tulisi kiertoa, niin se poistaa sen koko venytyksen tuosta spiraalilinjasta, niin se tarkoitus on saada sitä lonkkaa alas ja sieltä kättä ylös. Eli se on pieniä juttuja, mutta nämä on ne, millä tulee ne isot tulokset, kun tehdään oikeasti anatomisesti niitä liikkeitä oikein. Toinen juttu takimaiselle toiminnalliselle linjalle. Jalka suoraan eteenpäin, 90 tohon, oot ehkä nähnytkin tämän liikkeen, mutta pieni juttu, miten mä teen tätä nykyään. Jos sä et vielä pääse tänne asentoon, niin sit pitää jumpata ensin tätä liikettä. Mutta ensimmäiseksi laitetaan vastakkainen olkapää tonne polveen ja sit lähdetään punnertamaan tällä tukikädellä. Elikkä. Elikkä tuolta. Tämmönen pumppaus. Eli viedään ensin olkapää tonne polveen ja sitten tuolla tukikädellä tuolta. Ja taas yleisin virhe on se, että me tehdään tämmöistä eteen taivutusta. Se ei ole se tarkoitus, se hajottaa sen koko liikkeen, vaan tää pitää tulla kierto, että tämä oikea olkapää on alhaalla ja vasenta kierretään ylöspäin. Eli tänne tulee tämä kierto. Eli tää liike tärkeä. Ja sitten se kolmas liike on tää lonkan jousto, ja tässä mä teen tämmösen yhdistelmän, että ensin tää mahdollisimman pitkä asento, molemmat kädet alhaalla, ja sit täältä ojennus, eli mä ojennan tota jalkaa ensin muutaman kerran, ja sen jälkeen punnerrus. Ja puolen vaihto. Ja taas sama juttu, eli ensin tuolta takajalalla ojennus, lantio pysyy mahdollisimman alhaalla, eli se ojennus ei mene näin, että peppu nousee, vaan lantio pysyy alhaalla, ja sitten sen verran kun liikkuvuutta piisaa, niin tuolta ojennus, ja sitten punnerrus. Eli tästä tulee sekä suoraa etuketjua että takaketjua. Ja sitten jonkunnäköinen aktivointi aina keskivartalolla pitää tehdä, jos sulla on jotain simppeleitä juttuja tai oot toiminnassa vatsatreenissä jo mukana, niin valitse sieltä sun aktivoinnit, jos et ole vielä mukana, niin kannattaa tulla. Mä teen itse tämän liikkeen. Eli joku semmonen, käsien käytä ollenkaan jalkoja ja keskivartaloa, eli joku liike sitten, mikä yhdistää nämä. Eli meidän keskivartalo toimii, siellä on liikkuvuudet, joka mahdollistaa tuen. Sen jälkeen meillä on tukitreeni tietysti. Ja sitten tämmöisellä nopealla liikkuvuudet, sitten pieni tommonen integraatioliike, niin selkä pysyy todella hyvässä kunnossa.
Ja jos et ole toiminnallisessa vatsatreenissä tai Natural Bootcampissa vielä mukana, niin tutustu niihin. Mieti ihan oikeesti, että tuu mukaan. Tuu laittamaan oma keskivartalo, oma liikkuvuus semmoiseen kuntoon, että sä pysyt terveenä. Mä treenaan itse lisäksi potkunyrkkeilyä, tankotreenejä, kahvakuulaa. Viime viikolla oltiin pelaamassa koripalloa, aivan mahtavaa. Ne kaikki toimii paremmin kuin se kroppa toimii. Ja se terveys on kaikki kaikissa. Miten jumisella keholla pystyy tekemään, ei pysty pelaamaan, ei hauskaa pelata koripalloa. Siellä voi venähtää paikka, yhdellä venähti, kun me oltiin viimeksi, niin ei venähtele, ei revähtele. Eli tuu näihin treeneihin mukaan ja nähdään treeneissä. Jos tuut Natural Bootcampiin mukaan, sä pääset meidän suljettuun Facebook-ryhmään. Meillä on siellä 900 tällä hetkellä osallistujia. Mä oon siellä myös vastailemassa kysymyksiä ja rakentamassa sulle hyvää treeniviikkoa. Nähdään treeneissä. Morjes!